vaan kaikille. Minä olen Eurokolikko ja tervetuloa katsomaan Masters of the Universe Classics hahmoesittelyjäni. Tällä kertaa esittelyvuorossa on Battle Armor He-Man, joka julkaistiin tammikuussa 2010. Ja tässäpä te sitten näettekin kyseisen hahmon pakkauksessaan. Ja otetaan sitä hiukkasen lähemmäs näin. Ja tämä on olisi siis tammikuun 2010 ja kyseessä on bonushahmo. Kyseisessä kuussahan varsinainen päähahmo oli Adora. Jep. Ja tämä on He-Manin yksi variaatioversio 1980-luvulta. Ja yksi fanien mielestä parhaimmista tai suosituimmista He-Man variaatioista 1980-luvun hahmosarjasta. Itse en tätä hahmoa koskaan silloin omistanut. En muista, että olisin edes tätä variaatioversiota saati sitten muitakaan. Prinssi Adamia lukuun ottamatta niin edes nähnyt. Joo. Ja katsotaanpas sitten pakkausta vähän tarkemmin, vaikka aivan normaalista hahmopakkauksesta on kyse, mutta siitä huolimatta. Likkäs näin. Siellä on nimi ja titteli. Ja ainut ero oikeastaan muihin hahmopakkauksiin on, että siellä on tällainen maininta, elikkä noin suomeksi käännettynä tai väännettynä, niin se on, että tämä hardiskan nämä levyt näyttää noita kuhmuja, elikkä vaurioita. Ja tämä samainen maininta oli myös sitten 1980-luvun pakkauksessa, ainakin muistelisin kuvista nähneenä, että niin olisi ollut. Mutta sitten katsotaan hahmoa, eli tuolla on noita rintalaattoja. Ja sitten siellä on hahmo. Ja näin. Sitten sen verran pakkauksesta, että tällä hahmolla on molemmilla puolilla nämä ilmareijät, koska tosiaan kyseessä on 2010 vuoden hahmo ja minä tätä kuvaan kuitenkin keväällä 2011 avatun hahmon yhteydessä vähän lisää siitä, että miksi vasta näin myöhään tätä kuvailen tai teen tätä esittelyä. Ja tuttuun tapaan takaa näkyy jo julkaistuja hahmoja. Ei mitään sen ihmeellisempää tai erikoisempaa siinä. Ja sitten hahmolla on tietysti tämä elämänkerrallinen tai historiikkiosuus, jossa kerrotaan vähän lisää, mistä tämä haarniska on peräisin ja niin edelleen. Sille on annettu vähän taustatarinaa. Ja kaikki nämä julkaistujen ja julkaisemattomienkin hahmojen, niin nämä biografiat, mitä näissä pakkauksissa on, löytyvät omalta Masters of the Universe-sivustoltani, jonka osoitteen, ellen unohda sitä laittaa, niin näette tuossa alareunassa. Eli sieltä ne löytyvät kaikki. Ja omalla huonolla suomennuksellani suomennettuna. Ja siellä on myös kaikki ne biografiat, jotka siis todisiaan ovat tiedossa myös tulevista hahmoista. Ja joo, ketään sitten näin tästä, että siellä on sitten magicollector.com logo.
Ja sitten on lause, että kerää nämä kaikki, mikä on ihan hyvä sääntö, ja itse ainakin sitä noudatan hahmojen osalta aika tarkkaan. Mutta joo, eipä siinä sen kummempaa. Tässäpä oli pakkauksessa oleva hahmo. Ja tästä onkin hyvä jatkaa sitten avatun hahmon esittelyyn. Tervetuloa takaisin, ja tässähän sitten on Battle Armor He-Man ulkona pakkauksestaan. Ja kuten tavallista, aloitetaan hahmon esittely nivelistä. Ja aloitetaan vaikka tällä kertaa alhaalta ylöspäin. Vähän vaihtelun vuoksi. Elikkäs hahmolla on nilkka. Sitten nilkassa pieni sivuttaisliike. Tämä nilkka on aika jäykkä. Tämä on ei jäykkä eikä löysä, eli semmoinen sopiva. Sitten on saapas. Tai tämä saappaan yläosa. Sitten on polvi. Ja tämä puolen polvi on siinä on pikkusen löysyyttä havaittavissa. Tällä puolella ei niinkään. Sitten jalka, kuten muillakin hahmolla, 180 astetta pyörii. Ja tämän puolen jalka, niin on tämä liike näin, on hieman löysähkö. Eteen ja taaksepäin jalat menevät näin. Ja sivuttaissuunnassa ei mene tämän enempää. Tältä puolelta ottaa lannevaate kiinni, ja tämä lannevaate on aika periksi antamatonta. Verrataanpa sitten uudelleen julkaisu He-Maniin. Samaa luokkaa, eli siinä ei eroa. Alkuperäistä He-Man julkaisua ei itselleni avattuna ole, joten en osaa sanoa, onko se sitten taipuisampaa näissä tämä lannevaate kuin siinä. Sitten omalla hahmollani pyötärö ei pyöri, ei sitten mihinkään. Se on siinä kiinni ja näyttää pysyvän. Pitää yrittää se jollain tavalla siitä löysyttää, mutta nyt en kehtaa tässä alkaa käyttää liiallista väkivaltaa, koska se voi johtaa hahmon rikkoutumiseen. Olen nähnyt sellaista joskus, että kun itse en ole kokenut, mutta olen tietoinen, että sellaista on tapahtunut, että kun on yrittänyt väkivalloin pyörittää lantiota, niin sieltä on sitten se tappi, jolla ylä- ja alatorso on toisissaan kiinni, on mennyt poikki, ja se on sitten vähän voi tilanne siinä vaiheessa. Enkä haluaisi uutta hahmoa ruveta eBaystä niin sen takia ostelemaan. Kyllä sen pitäisi pyöriä. Sitten on keskivartalorutistus. Vatsalihassysteemi toimii ihan niin kuin pitää. Sitten on pää, pyörii ympäri, alas ja ylös. Vähän löysähkö. Pää. Ainakin välillä on vähän löysähkö. Että lähinnä, kun se tuolla pyörii ja menee eri asentoon, niin se on välillä jäykkä, ja sitten kun se toiseen asentoon menee, niin se on aikamoinen bobblehead. Pää siis liikkuu. Sitten on olkapää.
sivulle ja ympäri. Hauvis on täällä näin. Kyynärvarsi ja ranne. Ja yksityiskohdista, no otetaan tuo uudelleenjulkaisuhiimeni niin viereen ja katsotaan, jos niissä on mitään sen kummempaa eroa. Eli tässä näyttää siltä, että rannesuojat ovat samanlaiset. Rusketus on aika lailla samanlainen ja molemmilta löytyy lihassävyytystäkin. Tosin tällässä, niin ei tässä keskikropassa niin hirveästi näytä olevan. Sitten näkyisikö se miten hyvin, en tiedä. Sen minä huomasin, että tällä hiimänillä, jota me tässä varsinaisesti olemme esittelemässä, niin tämä kaulan ihon väri on vaaleampaa kuin tämä muu rusketus. Oikeastaan naamakin on, tai se täsmää tähän naamaan itse asiassa. Eli naama ja kaula on vähemmän ruskettunutta kuin muu kroppa. Olkapäät nyt on oikein päin. Ei sillä, että olisin odottanut, että ne olisivat edes väärinpäin. Lannevaatteet ja värjäys niissä on samanlainen. Ja tietysti oleellisesti kaikki ovat huomanneet, että niin keskikroppa on eri värinen sekä tältä taisteluharniska hepulta niin puuttuu sitten kokonaan vatsalihakset täältä näin. Mutta muutenpa näissä kahdessa julkaisuversiossa ei sen suurempia eroja ole. En tiedä, heittääkö minun silmäni vai ei, mutta jotenkin tuntuu, että nuo päät ovat erikokoiset. En usko, se vaan varmaan vain omien korvien välissä on kuvittelu siitä. Mutta joo. Eli siis aika lailla, jos ei keskikroppa oteta huomioon, niin on tuon perushiimänin kanssa aivan samanlainen. No se ero on, että itse asiassa niin nuo kaulatapit, se nuo päät on kiinni, niin ne ovat eri pituiset, eli tällä taisteluharniska versiolla on pidempi. Pistetään tavallinen hiimen syrjään. Niin, ja kun meillä kerran pää on irti, niin laitetaanpas hahmolle sitten, kes annetaan hiimänille, niin taisteluhaarniska päälle. Näin. Se menee etukappale. Tää katsotaan vähän lähemmin, niin sitten haarniskalle tässä sitten päälle. Eli haarniska tulee kahdessa kappaleessa. Vähän samaan tyyliin kuin 1980-luvulla jotkut hahmot tulivat, etenkin He-Man ja Skeletor hahmojen eri versioita tuli irrotettavilla haarniskoilla, joissa oli tällainen systeemi, eli etu- ja takakappale, ja ne olivat tällaisilla samantyyllisillä klipsuilla. Se ero on, että vaikka tämä on aika kovaa muovia, niin tämä ainakin tuntuu vähän kestävämmältä ja parempilaatuiselta kuin se
90-luvun muovi oli. Ne olivat kyllä aika heppoisia ja erittäin herkkiä hajoamaan, siis nuo klipsut. Tosin olen lukenut netistä, että jos että kun tarpeeksi kauan näitä toisistaan irroittelee ja laittaa kiinni, niin uhkana on, että saattaa hajota. Tämä sama kiinnitysmekanismi on tietysti myös käytössä Masters of the Universe Classics -hahmosarjassa, eli tässä, mihin tämäkin hahmo kuuluu. Eli mitä muita on? No, kun tämä hahmo ilmestyi, niin silloin ei ollut muita hahmoja. Mutta nyt, kun eletään vuotta 2011, huhtikuu on juuri alkanut, niin muita hahmoja on palatsin vartijat ja tietysti taisteluharniska-versio Skeletorista, josta esittely ei ole kovin kaukana tulevaisuudessa. Väritykseltään haarniska on tällainen metallinen, no, metallin hohtoinen ja metallin tai raudan värinen, eli rautaista haarniskaahan se tässä kuvastaa tai simuloi. Tältä näyttää edestä. 1980-luvun hahmoversiolla niin haarniska tai tämä systeemi ei ollut ollenkaan irroitettava, vaan se oli kiinteä osa hahmon ylävartaloa. Ja jos muistatte tuo 1980-luvun version, jota minulla itselläni siis, kuten olen jo aiemmin maininnut, ei koskaan ollut, niin sillä oli keskiruu, se oli tällainen ja siellä oli sisällä sitten sellainen rumpu, että kun tästä näin vähän tökkäsi, niin se sitten vaihtoi tämän vähän vahingoittuneeseen ja vähän enemmän vahingoittuneeseen versioon tästä symbolista. No, tässä hahmosarjassa näitä action featureja, eli toiminnallisuuksia näillä hahmoilla, niin ei niin hirveästi ole, ja tällekään hahmolle ei sellaista tehty tänne vartalon sisään. Ja tai kuitenkin kun Mattel halusi faneille tehdä palveluksen ja kuitenkin tarjota heille hahmon, että he pystyisivät edes simuloimaan sitä samaa hommaa, niin he päätyivät tulokseen, että vahinko näytetään erillisillä rintalaatoilla, eli tämä keskilaatta on irroitettava. Ja hahmon mukana pakkauksessa tuleekin kaksi muuta laattaa, joista toinen on tämä hieman vahingoittunut, eli yksi viilto systeemi, joka itse asiassa on se, joka hahmolla on tuon haarniskaan kiinnitettynä tai paikalle laitettuna pakkauksessa. Ja sitten tietysti tämä kolmantena on aiemmin mainittu niin kaksoisvauriolaatta. Eli nämä asetetaan tänne näin sisälle. Tässä näin ja näin. Ja näin. Ja tosin minä taisin näyttää tämän homman, niin
jo palatsivartijoiden kohdalla, että miten tuo homma toimii. Ja palatsivartijoista puheen ollen, niin nämä laatat eivät ole yhteensopivia niiden haarniskojen kanssa ja päinvastoin, eli tämä haarniska ei ole niiden laattojen kanssa yhteensopiva. Tosin ilmeisesti Skeletorin taisteluhaarniskaversio niin on yhteensopiva. Eli laatat ja haarniskat ovat yhteensopivat. Ehkä se on tietysti ihan hyvä uutinen ehkä joillekin. Laitetaanpas hahmolle nyt tän haariska päälle, ja koska minulla on itselläni tuolla hyllyssä esillä, niin tämä kaksoisvahinko malli, niin laitetaan se tuohon paikalleen. Tänne takaosa täältä näin kiinni. Aluksi tämä haarniskan irroittaminen oli aika työlästä, ei mennyt millään irti lähteä, mutta nyt kun on jonkin aikaa hahmoon tutustunut ja vähän useammin sitä irroittanut, niin se on vähän löystynyt. Tosin kunhan esittelyt on tehtynä, niin sitten voipi vähän vähemmäksi jättää tuota haarniskan irroitusta, ettei riskeerata rikkoutumisia. Sitten pää paikalleen. Näin. Ja hahmolla pai sitten pakkauksessa muita varusteita näin tämän haarniskan ja näiden laattojen lisäksi tulekaan muuta kuin no, tuttu ja turvallinen kirves. Elikkä sama kirves, joka tulee perushiimän version mukana sekä myös jumalatarhahmon mukana. Eli tämäkin on itselleni jo kolmas identtinen kirves. Tosin tässä on maalausjäljessä vähän sanomisen varaa, mutta ei haittaa. Ja itse tämä hahmo onkin tuolla esillä, niin sillä on käytössä tämä kirves. Sitten sillä on käytössä niin perushiimanilta lainattu kilpi. No tämä on perushiimanilta, mitä olen nyt käyttänyt. Siinä on noita stressiviivoja, mutta jos perushiimenille tarvitsee kilven, niin jumalatarhaamon mukana tuli tietysti niin myös kilpi, niin sitä voi sitten käyttää tällä hahmolla. Molemmille on kyllä kilvet. Ja tarvittaessa voi jopa King Reskallilta lainata, koska myös sen hahmon mukana tuli tollainen kilpi. Lisäksi käytän hahmolla niin Return ja Disguise He-Man hahmon mukana tullutta miekkaa, koska tämän hahmon mukana sellaista ei tule. Ja sitpä fanit ovatkin olleet enemmän ja vähemmän käärmeissään, varsinkin hahmon julkaisun aikoihin. Mutta itse kun en tätä miekkaa käytä Returnia He-Manilla, niin se sitten sopii hyvin tälle He-Manille. Tosin kaikilla ei tietysti ole samaa mahdollisuutta, koska kaikki eivät ole tilauspalvelun jäseniä, eivätkä jälkimarkkinoilta sitten halua välttämättä kyseistä tilauseksklusiivia hahmoa hankkia, siis Britannia ja He-Mania.
että kaikilla ei tietysti ehkä tota ylimääräistä voimamiekkaa ole. Mutta joo, mutta tässäpä, tai eipä oikeastaan ole. Tehdäänpäs yksi juttu. Elikkäs laitetaanpas, tai käytetäänpäs tuota haariskaa perushiimänin päällä. Elikkäs tässä on sankarimme ilman päätä. Jättiin siltä äsken pään irti. Otetaan tämä haarniska pois. Ja katsotaan, josko tämä saataisi tähän päälle. Miltä se näyttää. Kyllähän se päälle menee. Vaikka aluksi katsoin, että onkohan tämä keskivartalo niin jotenkin laihempi tai ohkaisempi. Mutta jonkin aikaa vertailtua niin tuli siihen tulokseen, että kyllä ne ihan muuten ovat yhteneväiset, paitsi että tämä sileä osa täällä. Ja tästä sileistä vatsalihaksista voisinkin kohta mainita vähän lisää, mutta katsotaan nyt ensin tämä näin. Käs! Näinhän se kyllä menee. Katsotaan, saammeko pään paikalleen. Aha. Kyllähän se jotenkin menee. Kyllä se siinä pysyy, ehkä se ei ihan pohjaan asti tuo tappi mennyt. Mutta kyllä se pää ainakin paikallaan pysyy, ei se siitä mihinkään katoa. Ja kyllä se pääkin ihan ympäri pyörii ja liikkuu, ei siinä hirveästi eroa ole sen suhteen. Onhan se tietysti vähän oudon näköinen tuolta paljas maha, kun näkyy. Ei siinä mitään, hyvinhän tuo kuitenkin menee tuohonkin. Mutta joo, elikkäs tästä muutama sana. Elikkä itse en ole näiden täysin litteiden tai olemattomien vatsalihaksien suuri ystävä. No toinen hahmo, jolla sellaiset tähän mennessä on ollut, niin jos ei Skeletorin taisteluharniskaversiota oteta, koska siihen en ole vielä hirveästi tutustunut, niin ainut ennen tätä hahmoa oli niin Hordak. Sillä se ei häiritse niin paljon. Tällä hahmolla itse asiassa häiritsee aika paljon. Ja luulen sen johtuvan siitä, että se tämä väritys niin on liikaa eroa tästä muusta kropasta. En tiedä, jokin siinä vain pistää silmään. En pidä sitä yhtään. Ja se on yksi syy, miksi tätä hahmoa en alun perin edes ostanut. Silloin kun se tammikuussa 2010 julkaistiin. Koska olin täysin sitä mieltä, että tämä on aivan liian ruma. Kyllä, minä olen sitä mieltä, että tämä hahmo on ruma. Edelleenkin olen sitä mieltä, että tämä on rumin hahmo näistä kaikista julkaistuista. Mutta sen takia jätin ostamatta. Lähinnä sen takia, että silloin ostin pääasiassa hahmot pakkauksessa pidettäviksi ja sitten vain silloin tällöin avattaviksi. Eikä mielestäni hahmo ollut tarpeeksi hyvä että olisin ostanut tuplakappaletta niin avatakseni sen. Ja
pakkausversio ei minusta näyttänyt hyvältä, joten päätin olla sen hankkimatta. Sitä paitsi silloin inhosin variantteja niin paljon, että en halunnut niitä kokoelmaa, niin en niistä hirveästi edelleenkään pidä, mutta hiukan sietävämpi olen nyt niitä kohtaan. Mutta sitten, kun tilanteeni muuttui ja päätin ryhtyä avattujen hahmojen keräilijäksi, eli pääasiassa avattuja hahmoja ja sitten vain joitain tärkeimpiä hahmoja itselläni myös pakkauksessa. Samalla myös päätin, että haluan kaikki hahmot kokoelmaani, joten piti se sitten tämäkin hankkia, ja eBay oli silloin parisen kuukautta sitten niin kyseessä, kun hankin. Hintaa tuli ehkä suurin piirtein noin tuplasti, ehkä pikkurikkisen alle, mitä normaalisti olisi tullut, jos olisin ostanut sen silloin, kun se alun perin ilmestyi. Tietysti aika paljon teki, melkein puolet hinnasta oli toimituskuluja, joille nyt ei hirveästi voi mitään. Yhdysvalloista niin toimittaminen Suomeen on aika kallista. Magicollector.com on siinä mielessä aika halpa, että siellä on toimituskulut ja kohtalaisen hyvät verrattuna muihin paikkoihin. Ja varsinkin kun yksityisiltä jos eBayssä näitä ostaa, niin toimituskulut on vähän suurhekkoja. Mutta joo. Vähän tällaista höpinää. Laitetaan Tarniskanen takaisin sille, jolle se kuuluu. Jep. Taidanpa olla hirveästi irrottelematta tätä enää. Tuossa yhdessä klipsussa näkyy jo niin stressiviivon merkkejä. Jep, jep. Käs. Kirves käteen. Ja näin. Näin ikään. Elikkäs. Äskenkin tuli kaikenlaista höpisyntyä jo tästä hahmosta. Ja todella puolueellista omia mielipiteitä. Mutta mennään nyt vähän omiin, ei ehkä niin rajuihin mielipiteisiin. Elikkä ensiksikin hahmolle pisteitä antaisin. Se 3,5-5 tulee niitäkin huolimatta, että pidän tätä hahmoa rumimpana, mitä sarjasta löytyy. Jotenkin en pidä. Joo. Hahmossa nyt ei suurempia ongelmia ole. No, tämä jalka on vähän löysä näin. Ja sitten polvikin on vähän samanlaista löysyyttä on havaittavissa kuin King Hissillä, niin siitä lisää, kunhan se esittely tulee. Ja tietysti tuo keskivartalo, että se on, ei liiku mihinkään, niin on vähän ikävää, mutta todennäköisesti saa sen siitä jotenkin löysytettyä ilman hahmon tuhoamista. Pahoja maalivikoja ei ole. Tosin näissä laatoissa on jonkin verran. Osa on sellaista, että
että se on vähän häiritsevää ja osa on sellaista, että se voi laittaa sen piikkiin, että tämä haarniska onkin tarkoitus näyttää hiukan kuluneelta, koska se on taisteluhaarniska, kuluneelta ja vaurioinnuttuneelta. Joo, mutta eipä tässä pahoja vikoja eikä pahoja tai siis todella upeita juttuja ole perusiimän, kyllähän kyseessä kuitenkin on. Ja no, kaikesta huolimatta, mitä omakohtaisesti mitä mieltä hahmosta olen, mitä kerroin ja niin edelleen, niin kaikesta huolimatta, niin suosittelen tätä hahmoa kaikille. Ja monillehan tämä onkin se ainakin tuolla rapakon takana, jos ei Euroopassa ja ehkä Suomessakin niin ole, niin siis tämä versio ehkä niin se nostalgisin He-Man versio itselleni. Nostalgisin on perusversio, koska yhtään varianttia ei itselleni koskaan ollut. Tai no, prinssi Adam oli, mutta se on vähän siinä ja siinä, että lasketko sen variantiksi. Ja hieno hahmo on kyseessä ja kun on jossain välissä päätän ottaa taistelutiikerini pois pakkauksesta pysyvästi, koska kaikki, jotka ovat esittelyn nähneet, tietävät, että, niin, että se on jo avattu useita kertoja. Se on vain pakkauksessa sen takia, että tykkään siitä, mitä se siellä, siinä näyttää. Ja tämä varmaan näyttää ihan hienolta taistelutiikerin selässä, kunhan sen sitten jossain vaiheessa sieltä pakkauksesta lopullisesti päästän ulos. Ja no, jos haluatte hahmon, niin se on jälleen myyntikanavat, kuten eBay. Ei voi mitään. Uudelleen julkaisusta ei ole tietoakaan, jos sellaista edes tulee. Niin. Eipä siinä sitten muuta myöskään tämän esittelyn osalta. Se on näkemiin tältä erää. Me näemme seuraavan esittelyn merkeissä tulevaisuudessa. Siihen ei pitäisi mennä kauhean kauaa, mutta siihen asti se on heippa ja näkemiin.